Kapitalismissa on sen vuoksi kaksi perusluokkaa, työläiset kautta proletariaatti ja porvaristo kautta kapitalisti. Eli työläiset ja proletariaatti ei omista tuotantovälineitä, mutta ne pystyy tekemään työtä. Porvaristo omistaa työvälineet, tuotantovälineet, mutta ei pysty tuottamaan, se pystyy tekemään työtä. Ja tässä ne on ristiriidassa kesken. Ja tämä on tärkeää nyt, kun mietitään sitä, että mennäänkö me hallituspolitiikkaa tekemään ja mitä liittolaispolitiikkaa kenen kanssa on. Pitää aina pohtia se, että nämä perusluokkien väliset edut on aina antagonistiset, eli ne on aina sovittamattomasti ristiriidassa. Eli se, mikä on proletariaatin luokkaetujen mukaista, on aina kapitalistien luokkaetuja vastaan ja toisinpäin. Eli kommunisti ei voi olla kokoomuksen kanssa samassa hallituksessa, vaikka kuinka kokoomus väittäisi tekemänsä hyvää politiikkaa. Se on siis se ei niin kuin marksilaisen käsityksen mukaan niin kuin ole missään nimessä järkeä. Silloin kommunistit on objektiivisesti proletariaatin luokkaetuja vastaan. Teidän mielestä pitäisi olla tuossa eduskunnassa parlamentaarisessa toiminnassa? Vai? Se on ihan hyvä kysymys. Se on sitten enemmän ehkä taas toisen vuoden aihe. Mä en ota siihen nyt kantaa. Lenin otti kantaa. Mä tiedän mitä Lenin oli mieltä. Mä en ota sitä nyt tähän. Mutta tämä nyt on kuitenkin tämä, mikä pitää ymmärtää, että me ollaan, jos me ollaan kommunisteja, niin me ollaan proletariaatin luokkaetuja puolustamassa ja silloin me ollaan kapitalistin luokkaetuja vastaan. Tässä ei ole olemassa mitään yhteistä venettä, ei mitään yhteistä etua. Tämä on mun ja Marxin tiukka väite. Vaikka joku voi uskotella jotain toista, mutta se on huijaamista. Se on, näin mä sanon tämän tylysti. Tässä on tämä yksi luonnehdinta tästä kapitalistisesta järjestelmästä. Tässä tietysti nyt näkyy jo se, että tässä on useampiakin ryhmittymiä kuin pelkät kapitalistit ja työväenluokka, mutta siellä näkyy nuo hallitsijat, sitten näkyy papisto, eli tämmöinen ideologinen huijariporukka, sitten on tämä valtiovalta, eli väkivaltakoneisto, sitten on tämä porvaristo, joka syö meidän puolesta, tämmöistä hauskaa. Sitten on suuri työväenluokka, joka kannattelee koko pyramidia ja ne sanoo, että me työskentelemme teille kaikille ja me ruokimme teidät kaikille. Tämmöistä aika hauska. Tämä on vanha ja varmaan monellekin tuttu. Siellä on pääomasta ylipää. Eli pääoma on se, joka on yhteiskunnan niin kuin kruunu. No nyt päästään sitten työarvoteoriaan. Tämä on siinä mielessä tärkeä, koska tämä on niin kuin, koko tämän oikeastaan työväenluokan roolin ja Marxin ymmärtämisen kannalta niin kuin olennainen asia. Ja ylipäätään sellainen, tämä on siis tieteellinen käsitys siitä, miten kapitalistisessa yhteiskunnassa syntyy arvoa. Tämä ei ole mikään mielipide tai mikään sellainen niin kuin mutujuttu, vaan tutkittua tietoa. Ja tämä on sellainen teoria, mistä kannattaa pitää kiinni. Mä suosittelen, tuossa kun kävin vessassa, niin näin, että tuossa oli Vasemmistofoorumin tuottama tämmöinen läpykkä. Tämä on siis ilmainen. Jos ei teillä ole tätä, niin hankkikaa. Tässä on yksi ainoa artikkeli, joka oikeasti käsittelee arvoa. Se on toi Miika Salon erinomainen artikkeli siitä, että minkä takia Gramsci arvoteorian poliittisuus, miksi työväenluokka ei, eikä kommunistinen liike varsinkaan, eikä vasemmisto ylipäätään saisi koskaan luopua työarvoteoriasta, koska se on meille niin kesken. Siis työarvoteoria lähtee ikään kuin siitä, että miten yhteiskunnassa arvoa tuotetaan. Ja tärkeä on tämä pointti, mitä siis kapitalistit ei edelleenkään tätä hyväksy. Vain työ luo arvoa. Noita kirjoja hautossa. Juu. Tuolla jaossa, jossa kun menee vessaan. Siellä vessoja tekee. Kannattaa hakea siihen puolelle. Ja tässä on tärkeää siis tavallaan, että miten tämä arvo koostuu. Eli siinä on periaatteessa 3 eri osaa. Siinä on kiinteä pääoma, eli laitteet ja koneet, mihin kapitalisti yleensä investoi. Sitten on työvoimakustannukset, eli tyyliin se, että minkä työvoima tarvitsee palkkaa siihen, että se saa kämpän ja safkaa ja tavallaan pystyy ikään kuin tekemään sitä duunia. Mutta työvoima luo aina itteensä suuremman arvon. Tämä on tämän työarvoteorian pointti. Se luo lisätyön, jonka kapitalisti anastaa. Eli kapitalisti maksaa palkan, mutta se ei maksa palkkaa siitä koko tavallaan arvosta. Se maksaa vaan siitä, ikään kuin siitä työvoimatavarasta. Mutta
tämä lisätyön se riistää sitten itse. Eli työvoima luo itsensä uusintamista suuremman arvon, joka on lisäarvoa, jonka kapitalisti anastaa. Ja tässä on tärkeää nyt huomata se, että tämä lisäarvo ei ole sama asia kuin voitto. Mitäköhän mä nyt tää kuvailisin. Otetaan nyt esimerkiksi sellainen vaikka Marx käyttää takkia ja näitä esimerkiksi. Jos mä nyt ostan vaikka kirpparilta takin vitosella ja myyn sen Tiaisen Hannulle 50, mä saan 45 € sitä voittoa. Mutta se ei tuo yhtään ainutta arvoa lisää siihen tähän yhteiskuntaan. Sillä takilla on arvo, mutta se, että Tiainen on niin tyhmä, että se ostaa sen multa ylihintaan, niin ei luo yhtään sille takille lisää arvoa. Se takin arvo on edelleen se sama, mutta mä saan sitä voittoa. Ja kauppa ei luo sitä lisäarvoa, vaan se vaan siirtää sitä tavallaan niin pelaajille toisiin. Ja tämä on aika tärkeää, kun mietitään, minkä takia tämä meidän kapitalismi on tällä hetkellä kriisissä. Se johtuu nimenomaan siitä, että finanssimarkkinoilla ei synny yhtään ainutta euroa arvoa. Se arvo pitää käyttää, se pitää riistää lisäarvosta sitä tuotannosta, siis elävästä työstä, joka tehdään tuotantoprosessissa. Palataan siihen sitten vähän aikaa päästä, mutta tämä on niin tärkeä. Vain työ luo arvoa. Kapitalisti anastaa sen lisäarvon, jonka työvoima pystyy sen siis ominaisen luonteen vuoksi luomaan. Tämä menee nyt vähän jo. Mikäs tämä ihmisen roolista tässä yhteiskunnassa on? Mä otin tämän vähän provosoidakseni myöskin. Porvaristo lähtee siitä, että yhteiskuntahan koostuu yksilöistä. Niin kuin Taru Tujunen sanoo kokoomuksen jossain vaalijuhlassa tai jossain, että kokoomukselle ei koskaan politiikka ole me, vaan aina minä. Ja Marxhan kritisoi tällaista käsitystä hyvin vahvasti. Marx lähtee siitä, että yhteiskunta itse asiassa ei koostu yksilöistä, vaan niin toisinpäin. Yhteiskunta mahdollistaa sen. Meillä on olemassa sellainen mahdollisuus olla yksilöitä. Ja nämä yhteiskunnalliset suhteet on meitä itse. Me ollaan tavallaan niissä suhteissa. Ne on ne, jotka mahdollistaa, että me pystytään olemaan yksilöitä, me pystytään puhumaan, me pystytään tuntemaan, me pystytään ikään kuin olemaan tässä maailmassa. Me kannetaan niitä mukana. Mutta se, mikä meille ihmisille on ominaista, mikä itse asiassa erottaa meidät kaikista muista eläinlajeista maapallolla, on tämä, että me pystytään tekemään tarkoitushakusta, eli tällaista niin sanottua intentionaalista toimintaa. Tämä on niin kuin se tämän työn salaisuus. Me pystytään tekemään tarkoitushakuisesti asioita. Marxilla on tästä hieno esimerkki. Se vertaa muurahaista ja raksatyöläistä. Siis Marx kertoo, että muurahainen, se rakentaa kekoa. Sehän on hieno porukan voimannäyttö. Mutta muurahainen ei tiedä. Se ei tiedä, mikä se keko on, se ei tiedä, miksi se rakentaa. Se rakentaa, koska sillä on sellainen geneettinen tavallaan koodi, tavallaan sellainen vietti rakentaa. Ei niillä ole mitään piirustuksia, kukaan ei suunnittele sitä kekoa. Ne vaan rakentaa sellaisia keoja ja siitä tulee sellainen, että tulee. Mutta kun rakentaja lähtee tekemään taloa, niin silloin piirustukset, se näkee sen talon tavallaan mielessä. Se tekee tarkoitushakuista toimintaa. Ja tämä on se, mitä Marx ja Engels myös kutsuu työksi. Työ on semmoista tarkoitushakuista maailmaa tarttumista, ottamista, maailman muuttamista, mutta samalla kun me muutetaan maailmaa, niin muutetaan myös itseään. Se on molemminpuolinen prosessi. Me opitaan koko ajan. Se voi kuka tahansa, joka on tosiaan raksahommia tehnyt, niin isä on rakennusmies. Ja tämä on se, joka on sen historiallisen tavallaan niin muutoksen ja sen ikään kuin tämän liikkeen, ei voi sanoa oikeastaan että kehitystä, mutta muutoksen lähteenä on siis tämä niin sekä tuotantovälinen että ihmisen työkyvyn kehitys. Tämä on se tavallaan se meidän se, missä me päästään käsiksi yhteiskunnallisiin prosesseihin ja suhteisiin, jotka näyttäytyy tavallaan sellaisena meidän ulkopuolella olevina. Me itse asiassa muutetaan, koska me ollaan yhtä aikaa yhteiskunnallisia suhteita, että niitä suhteita muuttavia työtä tekeviä intentionaalisia toimijoita. Tässäkin näkyy tavallaan tämä dialektiikka. Me ollaan sekä että.
Me ollaan sekä niiden yhteiskunnallisten suhteiden tuottamia ja tietyllä tavalla armoilla, mutta me voidaan myöskin työllä muuttaa. Tämä on niin se piste, joka on mun mielestä aika tärkeä.